Tervetuloa lätkäehtoon pariin. Jukka Emil Vanaja, mitä sinä aiot tehdä jouluna? Tauno Peltonen soitti minulle. Hän kutsui minut tissibaariin viettämään sinkkujoulua. Kuka helvetti on Tauno Peltonen? Tauski! Lunta tulvillaan on raikas talvisää. Petteri, varo! Tuo kolari ei sattunut Petteri Punakuonon kanssa, vaan vähän samannäköisen otuksen, eli mehupoika Johanssonin kanssa. Rauhaa ja hyvää mieltä myös täältä Ilves-perheen puolesta.